Ja kaksi jäätävän kovaa kilpailijaa on langoilla. Olli Jyväskylä, hyvää huomenta. Huomenta, huomenta. Jyväskylä, hyvä kylä, kuului aikoinaan tämä Jyväskylän mainoslauselma. En tiedä, onko edelleen sama lauselma käytössä, mutta upea kaupunki kuitenkin. Mitäs oli Jyväskylään tällä hetkellä? No, Jyväskylässä on tämmönen kurja keli ja vielä kurjemmaksi joutuu viettämään sisällä töissä. No mikä sitten tekee kurjan, koska lunta on ilmeisesti maassa? No onneksi lumeet tuli, mitä vähän se tuli viime viikonloppuna. Okei. Okay. Milloin oot käynyt viimeksi Karmassa? En muista. Tai en tiedä, pitäisikö muistaa, että tuossa olisi lauantaina tai perjantaina käynyt, mutta toivottavasti en ollut siellä. Entä punainen lyhty? Onko semmonen vielä olemassa? En minä en tiedä. Luulisin, että on. No, tervetuloa mukaan. Mukaan kilpailu. Aki soi Tauri Mattilasta, hyvää huomenta. Huomenta. Ja Mustaurista suoraan kilpailemaan. Sieltäpä sitä. Loistavaa. Onko hevosta itselläsi? Ei löydy. Harmi. Hevoset ovat kivoja. Lähinnä makkarana leivän päällä. Tervetuloa kilpailemaan molemmat, Aki ja Olli. Molemmat tiesi oikean vastauksen karsivaan kysymykseen. Mikä on Kanadan pääkaupunki? Aki, kerrotko oikean vastauksen? Ottava. Ottava. Minna Ottavainen. No niin, mennään eteenpäin. Ajankohtaista on ensimmäinen kysymys. Ja tilanne siis 0-0. Tiedättekö kilpailun säännöt? Joo. Loistavaa. Ja ensimmäinen kysymys kuuluu. Mikä valkoinen eläin lisättiin vastikään uhanalaisten lajien listalle Yhdysvalloissa? Näitä kävelee Suomenkin kaduilla, jos perusjenkiltä kysytään. Olli. Valkoinen eläin. Poro. Poro? Ei. Aki. Joo. Ei tule kyllä mitään nyt. No ei se mitään. Jääkarhu oli se oikea vastaus. Ymmärtäähän sen, että... Nolla. Ja loistava veikkaus, poro. Oli kyllä aivan upea. Tulen tuota pohjoisperin paikka oli veikata. Totta kai. Ajankohtaista kakkoskysymys. Mihin mahdollisesti sijoitettavasta Idea-parkista liikemies Toivo Sukari ja asuntoministeri... Aki. Aki. Nummela. Olli. Se on vähän kiikun kaakun tuo Akin vastaan. Sä luotko tarkennella? Siis vihti. Noniin. Vihti, kyllä. Ja Akihan tämä oli, joka vastasi. Kyllä. Joo, kyllä. Eli tilanne on 1-0. Ulle on vielä nollilla. Ja seuraava kategoria on sport. Oliko Aki oikeasti tosissaan pahoilla, vai oliko se Olli, joka on pahoilla asiasta? Olli pahalla, Olli totta kai. No niin. Mennään kategoriaan sport. Mitä ovat muun muassa Ava Ador, Sandra Spirit ja Aki? Aki. Ravihevosia. Onko ravuri äijää siellä, V75? Kyllä, totta kai seurataan. Onko näin? Kyllä, kyllä. Mikä näistä on muuten kovin? Ava Adore, Sandra Spirit ja Passionate Kemp. Passionate Kempin nimi ainakin tulee vastaan aika usein. Sehän se menestyneen niistä on. Aivan. No pistäpä ravivinkit tähän. Nimittäin en osaa pätkääkään lyödä vetoa näiden tiimoilta. No nyt tuli aika paha, en ole yhtään päivän lähtölistoa lukenut. Eräs tuttavani sanoi junassa humalaiselle miehelle, kun hän kyseli jotain veikkausvinkkiä. Hän sanoi, että varman varmat, Ori masturboi. Ja mies kirjoitti tämän... Kyseisen nimen paperin sai ylös. Mikä se oli? Ori Masturboi. Mutta ei sitten ilmeisesti kuitenkaan löytänyt hevosta listalta. Mutta upea vinkki. Tilanne on 2-0, Aki johtaa. Ja Sportti 2. Kuka oli Suomen jääkiekkomaajoukkueen johtaja vuosina 1993-2003? Aki oli vähän nopeampi. Heikki Riihiranta. Eli Heksi. Mikä on miehen lempi-indeksi? En tii. Ei tuu mitään mieleen. 3-0 Akille. Viide. Mikä on muuten Akina tämmönen lempikoira laji? No, olisiko se agility sitten? Joo. Mahdollisesti en minä tiedä. Tämä oli kysymys. Se voi olla se. 3-0. Ja viide, ykköskysymys. Kuka on Tähtien sotasaagan luoja? Siis siinä saagassa oleva luoja vai? Aki taisi olla taas. Olisiko se George Lucas? On. Tilanne on 4-0, Olli. Mitä ihmettä?
Mä oon ihan jäätynyt. Jännä, kun ei kilpailussa huomaa yhtä. Kilpa vaikuttaa erittäin hyvältä, mutta... Ehkä sinä sitten olet jäätynyt vähän. Yhden pisteen kysymys viide kakkos... Saakasta kuuluu näin. Kenen hittejä ovat She Bangs, Living La Vida Loca? Olli. Ricky Martin. No niin. Löytää sitä tietämistä, kun kategoria vaan päivitetään ja aihe sopivaksi. No, kukapa ei tätä upeaa latinon hurmoria tietäisi. Ainakin Olli Jyväskylästä. Tilanne on siis 4-1. Ja vielä voi tapahtua ihan mitä tahansa. Turha tieto. Ensimmäinen kysymys. Kuinka monta vuotta Markus Pöyhösen uudella rakkaalla Julita Airaksisella on opintoja jäljellä? Olli. Olli. No se täytyy olla aika nuori, kun on Pöyhösen muori, niin sillä... Jos aloittanut viime vuonna, niin sillä olisi 4 vuotta jäljellä, mutta veikkaan silti 2. Ei. Ai. Aki. Se on 2,5 tai 3, mutta mennään 3:lla. Ei ole kuin 1,5. Niinkin pitkällä. Pöyhönä on ottanut vähän vanhemman muori. 4-1 on tilanne ja 3 pisteen kysymys on viimeinen turha tieto. Ja kuuluu seuraavasti. Minkä Maajussille Morsian ohjelmasta tutun Teija Särkelän setä Atte on nähnyt? Eli minkä asian Maajussille Morsian ohjelmasta tutun Teija Särkelän setä Atte on nähnyt? Ei ole muuten moni nähnyt. Pitäisi tietää. Olli. Olli. On nähnyt. Jäniksen kadulla. Ei. Loistava veikkaus. Varmasti harvoja joukossa, jotka ovat Jäniksen kadulla nähneet. Aki. Joo. Se on nähnyt unta lottovoitosta. Loistava veikkaus. Ei ole sekään oikea vastaus kuitenkaan. Hän on nähnyt lentävän lautasen. Just. Aika mykistävä. Täytyy myöntää, että mykistää täällä studiossakin. Kiitos kilpailusta Olli ja onneksi olkoon Akille. Kiitos ja onnea sinne päin.